Hyvää huomenta. Huomenta. Mitä mies? No tässä näin kova treeni takana. Ihan itse asiassa ihan hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Ja tässä olisiko kuukausi takana jo? Kuukausi rupeaa pikkuhiljaa takana. Morris, Tomi. Mikä sun nimi? Sami, okei. Okay, no niin, kiva. Kuukausi takana, projekti 99.9. Kyllä. Mitäs siellä kulkee? No siis ihan hienosti. Mä oon silloin kun lähdettiin tähän näin varmaan... Oli 126, oli paino. Nyt on maaginen 119 meni alle tuossa 100 grammalla. Että 118,9 eli 7 kiloa lähtenyt 4-5 viikossa. Itse asiassa paljon parempi niin kuin... Tänään täydettiin myös kysymys sulta, että tehtiinkö tänään... Enemmän kuin viime kerran. Tehtiin. Niin hyvä, että se tuntui silti, että tuossa niinku selkeästi keskivartalo on ollut kovilla, niin pystyy tekemään noin liikkeet paremmin. Mm. Ja ruokavalio on tehnyt erittäin ison muutoksen. Päivärytmiin jaksaa enemmän, energiatasot on paremmat. Ei väsytä enää, kun ei tule niitä hiilaripiikkejä ja insuliinishotteja keskenpäin. No niin, hyvä. Rupeat oppimaan. Hieno. Ja nukkuminenkin on... Kiva. Mukavaa. Hyvä. Ei mitään, huomenna testit. Onks meidän huomenna testit? On huomenna testit. Yes. Elikkä siis katsotaan missä kunto on alkuun verrattuna. Eli silloin juostiin se pari kertaa, joku mitä se oli? 200 metriä juosta. 200 metriä juoksu.